Hänen nimensä oli Martta. Hän oli niin sanottu kunnianarvoisa lihtori, joka opetti sekä ruotsia että saksaa. Saan aina sieluni silmiin hänet milloin vaan halutessani, siihen on syynsä. Ja se johtuu siitä, että me kerran ajaudumme vakavaan konfliktiin. Hän oli ehdotonta arvovaltaa huokua kaikilta tasoiltaan. Ja me teinit emme oikeastaan osanneet kuvitellakaan siihen auktoriteettiin mitään säröä. Kunnes sitten kerran. Olin silloin lyseon kuudennella. Martta seisoi ikkunan ääressä ja katseli ulkopuolella auringossa näkyvää, viheltävää peltoa. Sitten hän virkkoi vähän kuin itsekseen, että siellä taitavat kohta taas kukkia omenapuut. Sen jälkeen hän lausui vielä Koskenniemen vaikuttavan runon, siellä on jo kauan kukkineet omenapuut. Se oli hetki hänen muistoilleen. Meille teineille tuo tuotti suuren hämmennyksen. Miten se maisterit nyt noin? Emme ole siihen varautuneet ja hän vei meidät runollaan sellaiselle tunne-elämän alueelle, josta meillä ei ollut juuri mitään kokemusta. Toimin silloin myöskin teinikunnan puheenjohtajana. Myöskin maakuntaneuvoksena, hieno titteli sen ikäiselle. Mutta istuin sitten toinen Suomen teiniliiton maakuntaneuvosten kokouksessa pari kertaa vuodessa. Silloin Suomen teiniliitto ehdotti, että kouluissa aloitettaisiin tällainen luentosarja, jossa työssä olevat ihmiset kertoisivat omista töistään. Toin tämän ehdotuksen meidän koulumme. Martan mielestä tuo ehdotus oli sellainen, että siis vieraat ihmiset tulisivat puhumaan meidän koulumme työstään. Sehän voisi istuttaa meidän oppilaiden mieleen vaikka minkälaisia harha-ajatuksia häiritsemään opetusta. Jäin ehdotukseni kanssa perin yksin, loukkaannuin ja näytin sen. Ruotsin tunneista tuli minun osaltani murjotusta ja tahallisia vääriä vastauksia. No sehän oli perin typerää. Myöhemmin järjestin radiokonventin. Se oli jotakin aivan uutta meidän koulussamme silloin ja siihen sisältyy, että ohjelma oli tehty niin, että kaikki oli nauhoitettu ennakkoon. Ja se ajettiin sitten juhlasaliin ja teinit kuuntelivat. Esitin tuossa ohjelmassa radiokuuluttajaa. Matkin vähän Kreivi Kreutzia. Siitä nousi melkoinen meteli siitä ohjelmasta. Myöhemmin keväällä pidettiin vielä suuret teinien kulttuuripäivät Varkaudessa. Ja niiden yhteydessä sattui sitten niin, että tyttöjen majoitustiloihin, joissa he yöpyivät, tytöt olivat avanneet takaoven ja päästivät myöskin pojat sinne sisään. Syntyi kaikenlaista vallattomuutta. Minä olin pääjärjestäjä, joten minun piikkiini pantiin paljon. Siitä tuli sitten minun joutsenlauluni. Jätin koulun, läksin Inttiin. Sain Saksasta ehdot, en suorittanut. Monta vuotta myöhemmin, kun olin jo Suomen television uutisten palveluksessa, lomailin kerran Varkaudessa. Menin kirjakauppaan. Kohtasin siellä Martan. Hän oli ikääntynyt ja tietysti jo eläkkeellä, mutta hän muisti minut, kun häntä tervehdin. Sitten hän sanoi, että hän oli kyllä usein silloin 50-luvulla ajatellut, että kyllä tuosta Heikistä pitäisi radiokuuluttaja tulla. Tuli näköradion uutiskuuluttaja ja myöhemmin viihteen moniotte.